Hei hei, hyvää keskiviikkoa, hyvää Kurtin keskiviikkoa. Tervetuloa Kurt Richterin sakkitarinoita kirjan pariin. Ne, jotka olette uusia tilaajia, niin kerrottakoon, että mä oon täällä käynyt Kurt Richterin kirjaa läpi aina hieman eteenpäin. Nyt ollaan sivulla 110, tai oikeastaan 111. Ja täällä on otsikkona ilahduttavaa, ja siitä sanotaan, että viihdytystä riittää kerrakseen, kun pelin loisteesta nautitsee. Niin katsotaan täältä yksi peli tänään. Ja tää peli on Marotsy vastaan Alapin ja pelattu Barmenissa 1905. Ja tän alaotsikkona on yksin puhelu. Ja mun YouTube-video on aina yksin puhelu, kun mä täällä höpöttelen, mutta tää on yksin puhelu siinä mielessä, että täällä sakin pelaaja nimeltä Markko niin on tässä tarinakertojana ja nyt käydään hänen kauttaan läpi tätä peliä. Ja Markko, kävin katsoa tuosta vähän, kuka se on ja mikä näköinen tämän näköinen kaveri, Georg Markko, ja hän oli ihan hyvä shakin pelaajakin, mutta vielä kuuluisampi tämmöisen turnauskirjojen selostajana ja ollut vissi MM-ottelujakin selostajana tai tämmöisen bullettien tekijänä, eli käynyt läpi niitä pelejä. Mutta on muun muassa pelannut Kurt Schlechterin kanssa otteluita kahdesti, ja eka ottelu oli 10 ottelun peli, jos kaikki 10 peli päättyi tasaan, niin tämä on melkein niin kuin toissakertainen Sakin maailmestaruusottelu, jossa ei yhtään peli päättynyt voittoon kummallakaan. Mutta tämä ei tietenkään ole mikään maailmestaruusottelu. Mutta pelasi kahdesti Schlechterin kanssa tasan itse asiassa, ja näin, ja ollut ihan kova Sakin pelaaja, ihan hyviä tuloksia tuolla itävaltalainen ja Itävallassa vaikuttanut, ja loppuelämänsä sitten hän oli töissä tuollaisessa sakkikerhossa tai sakkiliitossa tuolla Viinissä, ja häntä tituleerattiin vielä vitsillä kaikkien aikojen vahvimmaksi shakin pelaajaksi, ja se tarkoittaa sitä, kun hän oli aika iso kokoinen. Tästä kuvasta ei kyllä nyt oikein pysty sitä päättelemään, että tästä kuvasta, että onko tämä nyt niin iso kokoinen, mutta oli aika roteva kaveri vissiinkin. Niin hän tutustuttaa nyt tähän peliin, Marotsy vasta Alapin. Ja suomentaja taulukki ja Tuomas Risto tässä sitten ystävällisesti suomentaa. Tuli Ratsu F5 juuri. Nuoremmat huimapaat syöksyisivät varmaankin riamuiten sotilas D4 kimppuun. Tää näyttäisi olevan kiinnitetty. Seisittekö sitä? No ei kannata, koska vaikka tää on kiinnitetty, tää on kuningatar, niin Ratsu hokus shakki, tekee paljastussakki ja kuningatar menee. Niin eli hurjapäät ehkä löisi sen, mutta ei kannata. Näin. Mutta varovainen ottelija ei kuitenkaan lankea kiusakseen, sillä ratsuhokussakki ryöstäisi häneltä hänen ihanan daaminsa. Pelissä tuli siitä torni D8. Näissä usein, kun on tämmöinen kellinen tai tämmöinen kiinnitys ja on tämmöisiä uhkauksia, on tuo hokus shakki, niin usein kannattaisi vaan pelata se kunkku pois, niin sitten ei tarvitse enää sitä miettiä. Mutta tuli torni D8 tässä. Yrittääkö vanha kettu suojata daamin, jotta se voisi jälleen kuitenkin napata D-sotilaan? Ahaa, siinä tapauksessa odotteleva siirto olisi erinomainen. Esimerkiksi, eli uhkaako se nyt lyödä D4? Nyt tässä on semmoinen odotteleva siirto. Sitten olisi tämmöinen kuin torni C3, niin ratsu lyö D4, ei olisikaan hyvä edelleenkään. Mutta miksi? Voit laittaa aika tauolle ja miettiä, miksi tämä edelleenkään olisi hyvä siitä mustalle. Niin, no syynä on se, että nyt voisi taas tehdä shakin. Ja nyt me voitaisiin syödä tuolta torni shakki. Ja kun se syödään tornilla, niin täällä näyttäisi, että täällä olisi kuningatar suissa. Mutta voiko sen syödä? No sitään ei voi syödä. Tulee ratsusakki. Ja tuolta tulee Matti alariviltä. Eli täällä on aikamoisia vastauhkauksiakin. Niin mutta tässä ei tarvii valkeen sitä kuningatarta syödä, vaan voi syödä tuolta itse asiassa ratsun. Näin. Niin mutta tässä sanotaan tästä daami lyö D7 siirrasta siinä tässä monemmassa, että sen käy hakemassa. Mutta huomio, sillä nyt joutuisimme häpeällisesti Mattiin ratsu ekaksi shakki, salakavalla kaveri tuo musta
mutta kyllä me hoidamme jutun, ajattelee Marötsy ja siirsi jotain muuta kuin torni C3. Ja mutta tosiaan tässä valkeilla on ihan hyvä peli, jossa siellä on, niin sitten valkeen tässä pärjälleen voi tehdä paljastussakin ja sen jälkeen lähtee jopa kuningatar karkuun tuon vapaustilassa tekee mustan elämästä hieman ikävämmän. Mutta Marötsy pelasi torni F3. Ja yrittäkääpä nyt toteuttaa kavalaa suunnitelmaanne. Eli jos tulee tää siitä, niin mitä sitten tapahtuisi? Tuli sakki, kuningas H8, niin nyt tässä on se ero, että tässä näin, ja lyönti, niin tuo torni jää tuonne alariville. Ja sieltä ei onneksi tule sitä alarivin mattia valkeen voittamassa. Eli nyt ei toimikaan. Torni C1 vahtii ensimmäistä riviä. Voi olla, että Marötsy piti tämän yksin puhelun mielessään. No tuskin, mutta voi olla. Kuitenkin, kuten niin usein ennenkin, tässäkin pätee, kuka toiselle kuoppaa kaivaa, hän itse siihen lankeaa. Eli tässä tuli torni F3 ja valkea ajattelee, että nyt ei voi D4 lyödä. No se on totta. Ei voi, mutta musta teki ihan toisen siirron. Musta pelasi siirron. Torni lyö F5. Siirtäessään torni F3 Marotsilla oli sinänsä oivana suunnitelmana kahdentaa tornit myös F-linjalle. Hän olisi kuitenkin pitänyt siitä torni vain yhden askeleen, siis torni F2. Eli tässä. Torni F2 olisi ollut kuulemma parempi. Mutta itse asiassa tämäkin on aika huono. Näin nykyaikana, tietokoneaikana, niin parhaat siirrot tässä olisi torni CE1, estetään se toi E2-sakki kokonaan tuosta. Se olisi ollut parempi. Esimerkiksi torni F2 aika löysä. Sittenkin tämän voi lyödä. Ja daamin lyö, niin tämä on edelleen ihan ok. Mustalle tämä on aika tasainen. Tässä on mustalla hyvä ratsu. D-sotilas tulossa eteenpäin. Toivolla jopa heikko tuo E-sotilas, eikä niinkään vahvuus. Ja sitten musta voi jopa ehkä manööverata ratsussa sitten tuonne E4 jatkossa. Niin tämä kone sanoi, että on valkein pieni etu. Eli torni F2 ei kyllä ole sekä paras. Joo, tuo torni lyö F5 tuli. Ja jos torni olisi F2, niin valkea voisi valita daami lyö F5, on totta kyllä. Mutta nyt, jos tulisi daami lyö F5 tai tullu, niin ratsi lyö D4, niin tämä menee shakilla tuo F3. Eli jos tulee daami lyö, niin ratsi F3 shakilla. Ai. Ja nyt musta voittaa tämän. On liian hyvin D-sotilas, että kunku pääsee tuohon blokkaamaan, niin ei ole E6, ei ole toiveita. Ja pelissä tuli sitten sen sijaan torni lyö F5. Mitäs sitten? Nyt vaikuttaa siltä, että G6 ja daamien vaihto johtaisi nopeaan voittoon. Mä luin vähän etukäteen. Niin joo, eli tuli ratsi lyö D4, nyt siinä on tämmöinen kiinnitys. Ja ei auta paljon pelata mitään tällaisia, koska tulee lyöntiä ja sitten toi ratsushakki voittaa kokonaisen tornin. Noin, eli tuli torni CF1. Daami lyö D4 olisi ollut se paras, näin vaan. Ja yrittää sitten sinnitellä, vaikka mustalla onkin iso etu. Mutta yrittää pitää sitä, tuli ratsi lyö F5. Ja näin. Ja nytten vaikuttaa siltä, että siirto G6 ideana vaihdetaan kuningattaret. Näyttäisi johtavan mustan voittoon ja niin se varmaan johtaisikin. Eli esimerkiksi tämmöisessä tilanteessa, jos tulee daami tänne, niin lyödään vaan ja D4 ja musta tietenkin voittaa. Tässä on ollut tapa voittaa, mutta musta teki näppärän shakin. On seiskasta. Ja joo. Mutta sitten niin tässä sanotaan itse asiassa, että ei G6, koska E6. Mutta eihän tämä nyt auta mitään. Tää tulee silti tämä sama shakki niinku pelissä ja musta edelleen voittamassa. Mutta tuli heti shakki. Kukku H1, daami E3. Ja nyt täältä
ohataan alarivin Mattiin ja näin. Ja tässä pitäisi olla musta matkalla voittoon. Mutta peli päättyy 35 siirron jälkeen tasan. Tässä sanotaan tässä kirjassa, että huomautukset kirjoitti tämä Georg Marko aikoinaan turnauskirjaan. Ystävälle lukija on varmaankin jo huomannut, että ei Marötsy, vaan itse asiassa Marko piti yksin puhelua. Katsotaan, miten tämä meni. Tämä on ihan selvä voitto. Valkeinenkin kyllä ilmakolon tonne. Ja nyt musta teki sen virheen, että se heti ensimmäinen virhe, vaikka sekään nyt sinänsä huono siito ei ole, niin lähtee vaihtaa kuningattaria, koska kaikki torin loppupelit ovat tasapelejä. No, Valkoinen ei uskonut sitä. Ja siis tämä pitäisi ihan selvästi olla johto voittoon viemässä tämä peli. Tornilla toi olisi pitänyt lyödä, mutta tässä oli se, että ei haluttu lyödä, kun tuolta tippui sotilas, mutta torni F6 jälkeen, niin tässä alkaa tulla vähän niin kuin äkkiä ikävä vaihtaa näitä torneja, ja sitten tämä kuningattari on ikävä tai kiire, ja jos ne vaihtaa, niin sitten A2-rivi voittaa. Mutta tuli daami lyö E6, sekin on kyllä itse syvä. Ja nyt tuli tämä, niin, daami F7, torni F8 oli ihan hyvä kanssa. Pitäisi ottaa voittoa. No, mutta se on kyllä uskomatonta, että tämä menee vielä tasapeliksi. Tässä olisi varmaan daami F2 ollut sellainen siito, että tullaan vaan täältä putsaamaan pelikenttä. Mutta, vielä tietenkin tämä on voitettavissa ja pitäisikin olla voitto. Daami lähtee karkuun. Daami B3. Tämä oli vähän turha. Tässä voisi pelata tälle kivasti A5. Se on idea, että jos se syödään jompikumpi noista sotilaista, niin tulee tällä niin mukava siito. Ja tämä voittaisi. Eikö ei voitakaan? Oho. Aika yllättävää. Kone sanoo, että ei tämä voitakaan. Miten se on mahdollista? Niin, mutta jos tulee sotilas eteenpäin, niin sitten on ikuinen shakki. Okei, joo, fair. Ja jos daami yrittää vaihtaa puolta, niin sitten daami C5 jälkeen tätä ei oikein pysty edistyä. Okei. Eli tuo ei edes ollutkaan, tuo ei edes ollut tapa voittaa. Toi A5. Joo. Ja se olikin huono. Alright, näistä oppii. Daami B3. Nyt tullaan takaisin ja nyt... No tää oli ihan hyvä vielä. Mutta tää on nyt jännä, koska nyt musta ei tästä pystynyt oikein löytää sitä voittoa. Ja lähtee täältä pelailemaan ja... Toi oli erittäin huono. Pitänyt vaan odottaa ja antaa sitten valkeen lyödä, jos se haluaa lyödä. Mutta tosiaan tää on vähän hankala, kun mustalo on aina ongelmaton kuukun kanssa, että sieltä voi tulla sitten ikuinen shakki. Ja nyt lopulta sitten kävi niin, että tää on nyt jo tasa-asematon. Mustan sotilas ei pääse etenemään. Tässäkin, jos se lähtee etenemään, niin sitten tuolta tulee ikuinen shakki ja F5 ja ei pysty voittamaan. Ja lopulta tässä kävi silleen, että peli päättyy tasaan. Nämä on vaikeat nämä daamin loppupelit, koska daamilla on se erikoisskilli-ominaisuus, että se voi tehdä ikuista shakkia. Ja musta totesi, että okei, olisiko tasapeli. Elikkä näin. Tällainen yksin puhelu hyvin meni yhdessä vaiheessa alapinilläkin tämä peli, mutta sitten lopulta peli päättyy tasaan. Ja nämä molemmat on kuuluisia Sakin pelaajia. Kyllä, Alapinin muunnelma sisilialaisessa on monien tuntema. Joo, tää oli tällä päivän video. Katsottiin vain yksi asema, niin viikolla sitten meillä onkin hauska tehdä tähän teaserin. Ensi viikolla onkin hauska otsikko, koska meillä on otsikkona. Kun naurat perjantaina, laulat lauantaina, niin itket varmasti sunnuntaina. On ensi viikon teemana, niin tervetuloa sinne sitten katsoa, mitä se tarkoittaa. Ja voitte peukuttaa tämän videon. Kiitos, kun olitte siellä ja olette kanavani löytänyt ja viihdytte videoiden parissa. Moi moi!